Elisir d'Amour-oopperasta, eli Lemmenjuomasta, josta me ollaan nyt tässä keskustelemassa. Lemmenjuomahan on siis 1832 sävelletty Donizettin toimesta Italiassa ja tämmöinen koominen ooppera tai tietyllä tavalla romanttinen tämmöinen kansan rakkaustarina. Ja se, mistä me ajateltiin tässä nyt lähteä vähän liikkeelle ja katsoa näitä eri pätkiä, on nämä keskeiset hahmot, jonka ympärille koko tämä ooppera on rakennettu. Ja kenestäkös tässä nyt lähdettiin liikkeelle? No, tässähän on sopraano pääosa Adina, joka laulaa Lemmenjuomasta. Hän on lukenut Tristanin ja Isolden Lemmenjuoma-kohtausta, tällaista ritariromanttista kirjallisuutta, ja sieltä naureskelee, että kylläpäs on hölmöjä ihmisiä, kun tällaiseen uskovat. Joo. Ja kuoro sitten tässä laulaa mukana tästä mahtavasta Lemmenjuomasta ja sen taikavoimasta. Joo, tämä on hauska, kun tämä on sillä tavalla niin kuin kerrostunut, että tosissaan tämä niin kuin lemmenjuoma mainitaan ennen kuin tavallaan edes koko se lemmenjuoma tulee tänne mukaan kuvioihin. Että se sitten myöhemmin tulee niin kuin konkreettisesti mukaan, mutta tosiaan tässä luetaan niin kuin ja tietyllä tavalla siinä ehkä tullaan tähän niin kuin Adinan henkilöhahmoon mun mielestä, että se on tavallaan tämän koko oopperan se fiksuin tyyppi. Tietyllä tavalla se on se sivistynyt, joka niin kuin muutenkin tässä tavallaan toimii ehkä tavallaan järkeilee tämän oopperan matkan. Vaikka tämä on romanttinen komedia ja tässä mennään niin kuin tavallaan tapahtuu vähän höpsöjä asioita ja mennään niin kuin tunteen voimalla, niin kuitenkin niin kuin Adinalla on tietyllä tavalla niin kuin tulee ne semmoiset järkeilyn hetket tavallaan tässä oopperassa. Kaikki muut tuntuu, että ne menee vaan posottaa niin kuin sitä oman tunteensa perässä ja niin kuin Adinalta löytyy niin kuin niitä välähdyksiä, semmoista järjen käytöstä aina täällä. Siinä on vähän sama mitä Mozartin soprano pääosissa, että ne on aina semmoisia nokkelia ja niin kuin ratkaisukeskeisiä hahmoja. Joo, ja tietyllä tavalla se ehkä kuuluu siihen, niin kuin tavallaan, että se on niin kuin haettu ehkä semmoista koomisuutta, mutta sitten mä niin kuin ajattelen myös, siinä on ehkä toisaalta semmoista, että niin kuin ollaan voitu, niin kuin, nämä on ne hetket, jossa niin kuin naisesta on voitu tehdä se niin kuin fiksu henkilöhahmo, ja se on niin kuin tavallaan ollut ihan ok. Mutta sekin on jännä, että Mozartillahan ne sankarittaret on monesti jotain köyhiä palvelustyttöjä, mutta Adina on rikas maanomistaja. Joo, hän on rikkaan talon tytär ja jotenkin ehkä niin kuin enemmän tämmöisessä päättävässä asemassa kuin Mozartin palvelijattaret. Kyllä, ihan selkeästi. Ja tästä me varmaan päästäänkin nyt sitten hyvin eteenpäin tuonne Nemorinon pätkään. Meidän toinen päähenkilö, Nemorino. Tämä onkin semmoinen, tietyllä tavalla voisi ehkä sanoa myös semmoista niin kuin koomisten oopperoiden vähän niin kuin vakiokuvastoa. Tietyllä tavalla tämmöinen, tavallaan Nemorino on nyt tämä se sankaritenori tässä oopperassa. Mutta sitten samaan aikaan se on vähän semmoinen niin kuin poikarassukka niin kuin tässä. Että kun todettiin, että Adina on nyt semmoinen, niin kuin, hän on varakas ja on niin kuin, tavallaan menee sen, niin että on selkeästi niin kuin lukenut ja sivistynyt. Nemorino on vähän tämmöinen, niin että se on vähän niin kuin semmoinen rassukka, maalaisrassukka. Ja köyhä. Ja köyhä, joo. Ja jotenkin, mutta hänen musiikissaan ne on niin kauniita tämmöisiä romanttisia rakkauden ruikutuksia. Kyllä. Ja tämä musiikkihan on aivan äärimmäisen ihanaa belcantoa italialaista. Kyllä. Kaunista laulua parhaimmillaan. Ja se on ihan selkeästi, niin kuin tässä näkee, että Donizetti on niin kuin tavallaan ne kaikki niin kuin kaikista kauneimmat ja parhaimmat. Ja tavallaan semmoiset, mihinkä niin kuin italialaiset on ollut ihan varmasti niin kuin läävällään, ne on kaikki kirjoitettu oikeastaan tuonne melkein niin kuin Nemorinolle. Ja tavallaan tämä on niin kuin ehkä se yksi salaisuus, kun tämähän on lemmenjuoma aikanaan, kun Donizetti tämän teki silloin 1830-luvun alkupuolella, niin tavallaan tämä on niitä sen läpimurtoteoksia myös ollut. Että tämä on just se aika, jolloin niin kuin, Donizetti tunnettiin jo Italiassa hyvin, mutta tämä on niin kuin se, millä hän pääsi maailmalle. Ja koko niin kuin Lemmenjuomastahan tuli sitten vielä niin kuin ihan siis Italian suosituin ooppera niin kuin vuosikymmeniksi ja sehän on tietysti edelleenkin niin maailman esitetyimpiä teoksia kyllä.
Belcore sisään, eli nämä on tämä toinen keskeinen mieshahmo tässä oopperassa. Ja tämä on nyt, Belcore on niin kuin hyvin selkeästi rakennettu niin kuin Nemorinon tavallaan nemesiksiksi. Tämä on se vastustaja, jonka kanssa niin kuin täällä ollaan välillä ihan konkreettisesti otetaan yhteen. Ja operahan ei olisi mitään ilman tämmöistä kolmiodraama-asetelmaa, että on kaunis soprano, josta sitten kaksi miestä kilpailevat keskenään. Joo, ja tämä on kyllä niinku Belcore on semmoinen, voi sanoa kyllä niinku äärimmäinen kukkoilija, että tässä on niinku ne on sillä, pieni hetki sillä on, kun se niinku tavallaan käyttäytyy sivistyneesti tässä oopperassa, mutta koko loppuajan niin se on oikeastaan semmoista niinku aika pöyhkeetä ja röyhkeetäkin, että tosi semmoista niinku kukkoilutouhua. Joo, että jos Nemorin on semmoinen herkkä runoilija sielu, niin Belcore on tämmöinen armeijan hyvin tällainen itseriittoinen macho. Joo, kyllä. Ja välillä menee ihan niin kuin Öykkäröinnin puolellekin, että oikein kunnolla revitellään tällä hahmolla. Ja varmasti semmoinen, niin että mä ajattelen, että niin jokainen italialainen myös tämän tunnistaa, että jos se Nemorino on semmoinen tuttu hahmo niin kyllä tämä Belcore on sitten se toinen puoli, minkä varmasti niin kuin sieltä saa kiinni. Päästäänkin Dulcamaraan. Ja Dulcamarahan on tietyllä tavalla, mä ajattelin, että vaikka niin kuin tavallaan tässä tietysti se kolmiodraama, niin kuin mitä Adina ja Nemorino ja Belcoren ympärillä tapahtuu, niin se on niin kuin tietysti se oopperan ydin omalla tavallaan, mutta mitäänhän tässä koko oopperassa ei tapahtuisi ilman Dulcamaraa. Ja Dulcamara on tavallaan, se on hauska tämmöinen koominen basso tässä, ja siis tavallaan voisi sanoa, että jopa niin kuin ylikoominen hahmo tietyllä tavalla. Mutta kun hän niin kuin tulee kaupunkiin tai kylään, niin kaikki menee ihan sekaisin. Ja tämä on hirveän hauskaa, että hän on se, joka tuo niin kuin tämän lemmenjuoman tänne ja tavallaan saa niin kuin sitten aikaan ketjureaktio, mikä koko tässä niin kuin oopperassa tapahtuu. Mä olen aina jotenkin itse ajatellut sen Dulcamaran semmosena, niin kuin, sehän on kuvattu hyvin eri tavalla, niin kuin eri versioissa aina tavalla, mikä se ympäristö on, mutta aina se on semmoinen tietyllä tavalla niin kuin helppoheikki. Ja mä niin kuin ajattelen, voi jopa miettinyt, että Dulcamara on vähän semmoinen niin kuin autokauppias. Että se on niin kuin, kun sä tuut sille sisään, niin se on niin kuin sekunnin murto-osassa niin kuin tietää mitä sä haluat ja se myy sen sulle, se on ihan sama, niin kuin, ei sille sitä varmasti löydy sitä asiaa, mutta se myy sen sulle silti. Että sä tuut niin kuin ostamaan Ferraria ja se myy sulle Ladaan ja sä kuvittelet, että se on nyt sitten se Ferrari. Joo. Ja jotenkin tämä Dulcamara musiikki kuvastaa myös, että on tämmöistä hyvin markkinahenkistä sirkusmusiikkia mun mielestä. Ja mikä on aina tietysti tämmöisissä koomisissa bassorooleissa hauskaa, että kun yleensä jähmeä ääniset bassot laulavat hyvin nopeasti. Siellä tulee nopeata italian kielen säksätystä. Joo, tämä on tämä niinku koomisen bassoroolin ilmentymä. Kyllä, siitä tulee tosi paljon tämmöistä. Ja sitten tavallaan mä ajattelin, että musiikillisesti tässä niin kuin näkyy vielä se, että miten niin kuin, tämä Dulcamara on niin kuin tosi lumoava hahmo. Että paitsi että Nemorino joutuu tavallaan ihan tämän niin kuin Dulcamaran pauloihin, niin sitten koko tämä, siis kuorohan on tässä, niin kuin, joka edustaa niin kuin kansaa niin kuin eri rooleissa. Nehän niin kuin ihan läähättää koko ajan tämän Dulcamaran perässä. Ja se tapahtuu myös musiikillisesti, että hirmu paljon toistetaan niitä, että mitä tahansa Dulcamara laulaakin, niin kuoro tulee perässä ja ottaa ne samat niin kuin melodiat sieltä ja perässä tullaan koko ajan. Että osoitetaan tavallaan se, että miten se niin kuin pystyy lumoamaan ja tietää, miten ihminen toimii ja tavallaan poimii. Sitten loppuun voitaisiin ihan pikkusen puhua vielä tuosta musiikista, nyt kun me on puhuttu näistä henkilöhahmoista. Totta kai ne niin kuin tietysti oopperassa aina tulee, niillä on ne tavallaan se oma niin kuin, musiikillinen ympäristö, mitä kautta ne tulee, mutta tämähän on niin kuin, tavallaan, nyt me on paljon puhuttu siitä, että kun tämä on koominen ooppera, niin että minkälaista tavallaan koomisia elementtejä siellä on, mutta että onhan se niin kuin sillä tavalla, että se miksi tästä oopperasta on niin kuuluisa tullut, niin on se, että tämä musiikki on tosi kaunista ja täällä on ihan valtavan kauniita pätkiä. Kyllä. Ja tämä on hauska sekoitus
sellaista kuplivaa, jopa operettimaista, Joo. hyvin hauskaa ja mukansa tempaavaa musiikkia. Mutta sen vastapainoksi on myös aivan taivaallisen hienoja melodioita. Kyllä. Ja semmoisia unohtumattomia hittejä, jotka varmaan on jääneet kansankorviin heti ensi-kuulemalta. Joo, kyllä. Ja se kaikista niin kuin kuuluisin aariahan täällä on sitten tokan näytöksen siellä, kun Nemorinon Furtiva Lagrima, joka on niin kuin varmasti se tunnetuin aaria tästä koko teoksesta. Ja myös semmoinen, että tämä on niin kuin italialaisille varsinkin ihan äärimmäisen tärkeä ollut niin kuin ihan niin kuin tästä voi sanoa tässä säveltämisestään lähtien.